Mutta rauhan tervehdys ystäville, jotka kuuntelee tämän myöhemmin, ja rauhaa nyt kaikille, jos minä en ole vielä toivottanut. Ja mä oon tämmönen opetus, jossa mä toivon, että tämä veisi rauhaa meitä monia, ja tämä on semmonen, joka koskettaa koko Suomen kansaa suuresti. Kysymys on viattomien veriabortti. Se on sananakin jo semmonen, että se aiheuttaa vahvoja tuntemuksia, ja minullakin oli eilen syntymäpäivä. Jumalan armosta minä sain syntyä tähän maailmaan ja tulla. Näin ei ole kaikkien lapsien kohdalla. Samoin viime viikolla vietettiin lasten oikeuksien päivää. Mutta nämä pienimmät lapset on ne, joilla on kaikista pieni oikeus. Me tullaan tässä, millä tavalla tämäkin laajasti koskettaa. Mutta otan tämmöisen ensimmäisen jakeen täältä Jeesuksen sanoista, Matteuksen evankeliumista, mikä mulle tuli ennen kuin mä tulin uskoon. Mä tulin uskoon ja mä sain pienen tyttären, ja siinä esikoisen kanssa niin jotenkin koin, että Jumala puhuu siinä, että mun pitää jotenkin niin kuin mä olin nimikristitty, että mun pitää jotenkin Raamattu tuoda siinä esille. Niin kaivelin Raamatusta jostakin hakukoneella ja muuta, eihän minä Raamattua ymmärtänyt. Hölökäsen pölähtämään siinä vaiheessa koulutusta. Niin nämä jakeet täältä Matteuksen evankeliumi 19. Ja Jeesus puhuu täällä sitten tällä lailla. Hän on ensin puhunut avioliitosta ja pyhästä avioliitosta. Tänä päivänä on vaikka minkälaisia liittoja, jos Herran tulo viipyy, niin voi vielä mennä ihmiset kissojen ja koirien kanssa naimisiin, ja menee tämä mielettömyys pitkälle. Se voi vielä hymyilyttää, mutta se voi olla kohta vakava asia, kun sitä pienille lapsille ruvetaan opettamaan. Mutta Matteus 19, tältä jakeesta 13, Jeesus sanoo tämä avioliitto puheen jälkeen. Silloin tuotiin hänen tykönsä lapsia, että hän panisi kätensä heidän päälleen ja rukoilisi. Mutta opetuslapset nuhtelivat tuojia. Niin Jeesus sanoi, antakaa lasten olla, älkääkä estäkö heitä tulemasta minun tyköni, sillä sen kaltaisten on taivasten valtakunta. Ja hän pani kätensä heidän päälleen ja lähti sieltä pois. Tämä lasten kaltainen on taivasten valtakunta. Siinä on jotakin valtavaa siinä pienessä lapsessa. Ja jos huomaatte, ystävät, niin minulla on tässä kaulassa kaksi asiaa. Siinä on risti. Aikanaan sain vähän, kaivelin tuolta vanhan ristin. Mulla ei ollut pitkä aika. Ja sitten mulla on toinen. Sain hiljattain. Tässä lukee toisella puolella isä. Ja toisella puolella minun neljän lapseni nimet. Nämä on ne rakkaimmat asiat minun elämässä. Kristus tässä isompana ja sitten tämä isä, nämä lapset. Tämä, jos ei meillä palata tähän tämä asia, niin tulee paljon hukkaa. Ja tästä lähtöpisteestä minä lähden isänäkin puhumaan tästä asioista. Ja täällä sanotaan tällä lailla sananlaskujen kirja 31 luku. Mä otan tuosta kuningas Jaakon käännöksen mukaan. Siellä on jae 8 sanoo tällä lailla. Tämähän on ennen tätä kelpovaimo-ylistystä, joka on monelle tuttu, kiitos Jumalalle. Niin siellä on tämmöinen Lemuelin äidin, kuningas Lemuelin äidin opettamat samat. Äiti opetti nämä kuningas Lemuelille. Ja nämä sanat kuuluvat tällä ja on semmoinen niin kuin pohjustus. Sananlaskut 31 ja 8. Avaa sinun suusi puhekyvyttömän vuoksi siinä asiassa, kun kuka tahansa sellaisista on asetettu tuhon omaksi. Jos on ihmisiä, jotka ei kykene puhumaan heidän puolestaan ja heidät on asetettu tuhoon, niin avaa suusi heidän puolestaan. Ja tästä on nytkin minun tarkoitus puhua. Ja kysymys lähtee sitten siitä, että kuka on. Onko vauva semmoinen lihamöykky? Ja mehän olemme keksineet tämmöisen sanan kuin sikiö. Raamatussahan ei ole. Raamatussa niin syntymätön lapsi kuin syntyvä lapsi, vauva, niin ne on yksi ja sama sana siellä. Mutta psalmissa sanotaan tällä lailla, nimittäin tämmöinenkin harha liike sitten, kun adventistit, niin heillä on semmoinen järkeisoppi, että vasta kun ihminen hengittää, niin häneen tulee sielu. Eli jos vauva ei ole vielä hengittänyt tätä ilmaa, niin sen tappaminen ei ole niin oikeastaan sitten vielä edes ihmisen tappamista. Ja näin me huomaamme, että yksi harhaoppi voi viedä meidät pahoihin tekoihin.
taasko Jumalan terveoppi, niin se vaikuttaa myös meidän tekoissa. Täällä psalmissa 139 sanotaan näin, tai jakeesta 13. Sillä sinä olet luonut minun munaskuuni, sinä kudoit minut kokoon äitini kohdussa. Hän oli siis jo äidinsä kohdassa. Minä kiitän sinua, että olen tehty yleen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi, sen minun sieluni kyllä tietää. Minun luuni eivät olleet sinulta salatut, kun minut salassa valmistettiin, kun minut taiten tehtiin maan syvyyksissä. Sinun silmäsi näkivät minut jo idussani. Tämä tarkoittaa siinä, kun on hedelmöitynyt munasolu. Siinä minun päiväni olivat määrätyt ja kirjoitettu kaikki sinun kirjaasi, ennen kuin ainoakaan niistä oli. Tuossa on tuo päivät huonosti käännetty. Siinä pitäisi lukea, että minun kaikki jäseneni oli kirjoitettu sinun sinne siihen ituun, sinne sisälle, ennen kuin niistä yksikään oli. Eli Jumala on geeniperimä, ainutlaatuinen. Jokainen ihminen on ainutlaatuinen. On ollut vain yksi Mannerheimi, vain yksi Martti Lutteri tai yksi Niilo Ylivainio. On ollut vain yksi henkilö. Kun me ajatellaan abortti, vauvan tappaminen. Niin kuin aborttisanamme kuulostaa paljon paremmalta, kun sanotaan, että abortoidaan sikiö, kuin surmataan vauva. Ja näin, nämä termit on tämmöisiä. Mutta tässä me huomaamme, että Jumala näki siinä. David sanoo tässä, että minä olin siellä jo siinä idussa. Jumala näki minut siinä. Hänen sielu, hänen olemuksensa oli siinä. Ja kaikki lääkärit tietää biologiasta, että on vain yksi tieteellinen määritys, kun elämä alkaa, ja se on hedelmöitys. Ne ei pysty millään muulla tavalla. Voidaan sanoa, että se on enemmän elämää siinä tai enemmän kehittynyt, voidaan sanoa. Mutta ainoa määritelmä elämälle on se, että se on hedelmöittynyt. Siitä on lähtenyt elämä liikkeen. Ja 11.11. eli tässä muutamia viikkoja sitten, Christian Broadcast News uutisoi, että suuri Molokin patsas on pystytetty Rooman Kolosseumille. Tästähän se tulee. Tästä hengestä. Miksi ihmiset tänäkin päivänä tuommoinen on niin kuin ihailun kohteeksi? Niin luetaanpa, minkälainen oli tuo Molokki. Nimittäin tässä on kysymys sieltä. Tämä on vanha asia, tämä vauvojen surma. Täällä Jeremia 32, jakeessa 35 sanoo. Tällä lailla täällä puhutaan paljonkin tästä asiasta, mutta mä luen täällä vaan yhden jakeen. Ja he ovat rakentaneet Baalille uhrikukkulat, jotka ovat Ben Hinnomin laaksossa, polttaakseen poikiansa ja tyttäriänsä uhurina Molokille, mitä minä en ole käskenyt ja mikä ei ollut minun mieleeni tullut. Tällaisia kauhistuksia se tekivät ja saivat Juudan syntiä tekemään. Tiedättekö, ainakin tuolla Pohjois-Pohjanmaalla Oulun suunnalla, mä en tiedä onko täällä, niin on semmosia tuolla, kun menee P-paikalleen suuria roskakoreja, niin se lukee Molokko. Täällä en tiedä onko, niin tuolla Isossa Britanniassa, niin siellä on tämmönen tehty, Telegraph News uutisoi 2016 keväällä, että siellä näitä abortoituja vauvan jäseniä näitä, niin poltetaan lämmöksiä energiaksi. Siellä, kun heidät reitetään roskiin, mutta tuonne roskiin menee monen elämä, heidät surmataan Suomen niemellekin. Ja kun me puhutaan Raamatusta, niin me voidaan ruveta ajattelemaan, että mistä löytyy se jae nyt, joka sanoo, että tämä on syntiä, ja joku sanoo tällä, että ei ole semmoisia, mä kohta tuun, kyllä on. Mutta ajatelkaa Uuden ja Vanhan testamentin päähenkilöt ikään kuin Jeesus ja Mooses. Niin kummakki alkaa tarinalla raskaudesta, vauvojen surmasta. Kuinka Jumala on sitä kauttakin yrittää puhua. Ja monen elämä, Mooseksen elämä ja Jeesuksen elämä, oli suuri taistelu, että he saivat syntyä ja tulla elämään ja elää. Ei se ole niin itsestäänselvyys. Ja täällä kerrotaan toisessa Mooseksen kirjassa, sitten täällä on uskovaisia ihmisiä. Aivan tuossa alussa toinen Mooseksen kirja. Täällä me mennään sitten Uuteen testamenttiinkin, mutta mä täältä avaan. Mua niin siunaa nämä ihmiset. Ja Jumala siunas täällä näitä. Täällä jakeessa 17 sanotaan tällä. Silloin oli maassa käsky, että pitää vauvat surmata.
niin täällä sanotaan näin, mutta kätilövaimo pelkäsivät Jumalaa, eivätkä tehneet niin kuin Egyptin kuningas oli heille sanonut, vaan antoivat poikalasten elää. Siellä oli kätilövaimoja, hyviä lääkäreitä. Tästä mä ihmettelen ja minäkin kauhistun täällä Seinäjoellakin, kun minullakin vauva syntyi tuossa pari kuukautta sitten. Olin tuolla synnytyslaitoksella, en päässyt mihinkään siitä ajatuksesta, että jossakin täällä seinän takana, jossakin täällä vieressä surmataan vauvoja, surmataan ihmiselämää. Se oli todella murtava kokemus ja hyvin semmoinen. Siellä suunnattoman ilon keskellä niin tuli se murhe. Mutta ajatelkaa, miten Jumala siunasi. Mä tiedän monia lääkäreitä ja hoitohenkilökuntaa, jotka kilvottelee näissä ja joutuvat menemään sinne leiri ulkopuolelle, eivät hyväksy tässä. Niin ajattele, miten Jumala siunasi näitä naisia. Hän kirjoitti nimeen elämänkirja. Jakeessa 15 sanotaan. Ja Egyptin kuningas puhui hebrealaisille kätilövaimoille, joista toisen nimi oli Sifra ja toisen Puua. Me tiedetään, miksi ihmeessä nämä kätilövaimojen nimet tässä. Koska Jumala halusi kunnioittaa ja kirjoitti heidän nimensä tänne, koska he tottelivat Jumalan sanaa. Mikä siunaus siinä onkaan. Ennenhän lääkäri, kun puhutaan niistä, niin oli tämmöinen kuin Hippokrateen vala. Hippokrates on elänyt ennen Kristusta ja kuollut vuonna 377 EKR, muistakin 400 vuotta ennen synty siellä. Ja häntä sanotaan tämmöisen länsimaisen lääketieteen isänä. Ja ennen lääkärit vielä 90-luvulle asti Suomessa niin vannoivat tämän valan sitten. Mä en nyt ota kantaa siihen, onko se oikein vai väärin vannoja, valoa ja vannoa, mutta ajatelkaamme mitä tuossa Hippokrateen valassa sanotaan. En tule kenellekään antamaan kuolettavaa myrkkyä, vaikka minulta sellaista pyydettäisiin, enkä neuvo sellaisen valmistukseen, enkä tule antamaan naiselle sikiötä tuhoavia aineita. Tämä on 2500 vuotta vanhaa pakanalääkärin ajatusta. Tämä oli ennen, mutta tämä on otettu pois. Me tiedämme syy, miksi tuo on kiusallinen ja miksi sitä ei enää haluta. Mutta puhutaan lääkäreistä, mennään Uuden testamentin lääkäri Luukkaakseen. Tämä Luukkaan evankeliumi on erikoinen. Mä herralta tätä joskus kyselin, tätä asiaa. Niin tuli semmoinen, kun luetta Luukkaan evankeliumi, joka on lääkäri Luukkaan kirjoittama pakanakansoille, jotka ei tiedä näitä Jumalan perusasioita. Niin jos menette Luukkaan evankeliumia jae jakelta eteenpäin, 100 ensimmäistä jaetta tämän lääkärin toistusta, niin ne on kertomaan raskaaksi tulemisesta, raskaudesta ja syntymästä aina sinne toisen luvun jakeen 20 asti, kun Jeesus oli syntynyt, tämä jouluevankeliumi Luukkaan toisessa luvussa. Ajattelen, lääkäri Luukas kirjoittaa raskauskertomusta. Vanha testamentti ja uusi testamentti, kumpikin päähenkilö alkaa taistelusta vauvojen surmasta ja elämästä. Yrittääkö Jumala sanoa meille jotakin, kuin tärkeä asia tämä hänelle on? Miten tärkeä asia tämä oli minullekin. Ja minäkin ajattelin tuossa veljenkin kanssa oli juttu, että puhunko se Mauno nyt tämän kovan puheen tänään ja meillä on täällä vieraitakin ja tällä, että puhunko minä, niin minä koen, että mun on pakko tämä puhua, tämä aihe. Ja mä tuun vielä tästä jotakin avaamaan. Tämä on niin, kun itse on nähnyt lapsia, miten tänä päivänä, niin tämä on mulle yksi kauhistuttavimpia asioita, kun mä tulin uskoon, niin mä tajusin. Mä en ollut koskaan ajatellut, että ei hyvänne aika. Mitä me suomalaiset teemme? Kuinka veressä meidän kätemme on? Mitä me olemme tehneet? Pyhä henki näkyy täällä hyvin vahvasti täällä. Ja Luukkaan evankeliumin ensimmäinen luku täältä jakeesta 41 sanotaan tällä lailla. Ja kun Elisabet kuuli Marian tervehdyksen, hypähti lapsi hänen kohdussansa ja Elisabet täytettiin pyhällä hengellä. Ja tässä on jotakin ihmeellistä, kun on raskaana oleva ihminenkin, niin tiedättekö se sanotaan, että hän loistaa. Hänen kasvonsa loistavat. Mä uskon, että se on monesti semmoinen jumalallinenkin vaikutus, semmoinen pyhän hengen läsnäolo. Sitten me luetaan, miten se vauvakin täyttyi siellä pyhällä hengellä, eli Johannes Kastaja. Oli nämä kaksi raskaana olevaa naista. Ja jos monet miettii vaikka itse raskauskysymyksestä, tai on raskaana, tai on tulossa, tai ei ole saanut lapsia. Niin kuin täälläkin sanotaan sitten tällä lailla,
Mä luen yhden katkelman tuosta täällä jakeessa 24 ja 25, tuo lapsettomuuteenkin. Täälläkin on lohdutus, täällä sanotaan tällään. Ja niiden päivän perästä Elisabet, hänen vaimonsa, tuli raskaaksi ja pysytteli salassa 5 kuukautta. Minkä takia hän pysyi salassa? Tässäkin ehkä yksi syy. Näin on Herra tehnyt minulle niinä päivinä, jolloin hän katsoi minun puoleeni poistaakseen minusta ihmisten yleen katseen. Ja tässä me ei haluakaan syyllistää semmoisia, jotka on valinnut lapsettomuuden. Siitä ei ole tässä suinkaan kysymys tässä asiassa, mitä mä nytten käsittelen tässä. Ja sekin on hyvin murheellista, että katsellaan sitten semmoisia, jotka ei lapsia saa niin nuivasti, että olko se rohkaisuksi. Mutta tämä lääkärin tarina, niin lukekaapa tämä, jos teilläkin on lapsikysymyksiä tai muita, niin kyllä me vaimon kanssakin, kun luettiin, kun oli vaimo raskaana, niin monesti on luettu näitä tekstejä sitten. Ja jotenkin ne siunaa siellä ja huomataan niiden naisten ajatukset ja isien ajatukset. Ja suhtautuu tähän hyvin, hyvin vakavasti. Ja tämmöinen, missä kans tänä päivänä edelleenkin on vielä tämmöinen natsien rotuhygienia voimassa, niin on sikiöseulonta. Jos sä oot uskossa, niin sun ei kannata ollenkaan lähteä, niin niiden tarkoitus on vaan etsiä mahdollista vikaa ja edistää aborttia ja surmata mahdollisesti vammaista. Ja on monia tapauksia, kun uskovaisia äitejä, niillä on ollut hätään, on ruvennut rukoilemaan. Ja sekin sikiöseulonnassa on sanottu, että joo, se vammaisena syntyy, niin terveenä on syntynyt. Jumala on siunannut sen päätöksen. Ja tiedän, niitäkin, joilla on vammaiset lapset, niin ne monesti sanoo sitä, että hän on, ei ole muista lapsista varmoja, mutta tämä vammainen menee ainakin taivaaseen. Se on niin lapsenuskossa. Ja monesti se on semmoinen siunauksen aihekin sitten. Mutta evoluutioteoria synnytti tämä eugeniikan nimellä olevan ideologia, eli rotuhygienia opin, että vammaiset surmat. Ja sitä edelleen harjoitetaan. Ja tämä eugeniikan kehitti Charles Darwinin serkkupuoli. Ja hän asetti tämä serkkupuoli, niin nämä eri rodut eri järjestykseen älykkyysosamäärän mukaan. Eli niin, että hänen niin äärimmäisessä ääripäässä oli ateenalaiset ja sen jälkeen alapuolella järjestyksessä tuli englantilaiset, skottilaiset ja pohjoisenglantilaiset. Hän ilmeisesti oli itsekin englantilainen, niin se piti laittaa itsensä sinne vähän paremmalle asti. Ja tässäkin nähdään tämmöinen darwinistinen jumalattomuus. Ja Wikipedia kertoo tuosta rotuhygienistä tällä lailla. Eugeniikka on itseohjattua ihmisen evoluutiota. Ruvetaan vähän auttamaan tätä evoluutiota. Hitleriä sitä harjoitti kovasti. Kuten puu, eugeniikkakin saa materiaalinsa monesta lähteestä ja järjestää ne harmonisiksi kokonaisuuksiin. Eugeniikkaa katsotaan yhä olevan sikiöseulontaohjelmissa sekä suomalaisissa abortin, steriloinnin ja sukupuolen korjaamisen ehdoissa.
Eli katsotaan, jos sä oot vaan vamman, niin sä pääset helpommin sitten näihin silipommisiin. Abortin saamisen kriteerit ovat löyhemmät tilanteessa, jossa lapsen epäillään olevan vammainen. Heillä ei ole niin paljon ihmisoikeuksia. Amerikassakin on tutkittu, niin darwinismin niin kuin lietsoma tai rasismi näkyy siinä, että erityisesti mustia lapsia abortoidaan. Toinen kanssa sitten, kun puhutaan, että tämä on naisten asia, niin tämä on naisia abortoidaan enempi tyttöjä kuin poikia. Siinä on tämä Kiinan vaikutus paljon. Monia surmataan. Tuosta surmaamisesta luetaan ensimmäistä Johanneksen kirjeestä, joka oli rakkauden apostoli. Tai kutsutaan monesti rakkauden apostoliksi. Hänellä näkyy rakkaus totuudessa ja teossa, niin kuin se meissäkin tulee näkyä. Täällä sanotaan tästä rakkaudesta tällä lailla. Mä otan tuosta jakeesta 11, 1 Johannes 3. Sillä tämä on se sanoma, jonka te olette alusta asti kuulleet, että meidän tulee rakastaa toinen toistamme. Millä tavalla rakastaa? Eikä olla Kainin kaltaisia, joka oli pahasta ja tappoi veljensä. Minkä takia hän tappoi hänet? Sen tähden, että hänen tekonsa olivat pahat, mutta hänen veljensä teot vanhurskaat. Älkää ihmetelkö, veljeni, jos maailma teitä vihaa. Me tiedämme siirtymämme kuolemasta elämään, sillä me rakastamme veljeä. Joka ei rakasta, pysyy kuolemassa. Ja jokainen, joka vihaa veljäänsä, on murhaaja. Ja te tiedätte, ettei kenessäkään murhaajassa ole iankaikkista elämää, joka hänessä pysyisi. Jumalan sormi kirjoitti käsitauluun, älä tapa, älä murhaa. Murha on synti, joka vie ihmisen pelastuksen ulkopuolelle. Tuo Kainin tapaus siellä oli Kain ja Aapel. Kun Aapeli surmattiin, niin siinä Jumala sanoi, että hänen verensä huutaa maasta. Niin alakutekstissä on, että hänen veret huutaa maasta. Monet sukupolvet huuti sieltä, jotka ei koskaan syntyneetkään siinä. Kaikki ne linjat, hänen Aapelin lapset, lapsenlapset, lapsenlapset ja niin kuin mennään, että sukulinjoja, niitä ei ole. Hänet surmattiin. Siinä surmattiin kokonainen kansakunta sieltä, jos ajatellaan tällä lailla sitä laajemmin. Mutta kun mennään näihin alakupään tarinoihin, niin miten alakuseurakunta ymmärsi tämän kysymyksen? Alakuseurakunnan ensimmäinen tämmöinen tunnustuskirja on 12 apostolin opetus. Se on ensimmältä vuosisaalta ilmeisestikään jostakin 70-100 vuodelta. Tämmöinen kuin didake, eli opetus. Ja siinä sanotaan näin, sen toisessa luvussa jakeessa 2, tämä ei ole raamattua, mutta tämä alakuseurakunnan ymmärrystä hyvin varhaisessa vaiheessa. Älä tapaa syntymätöntä lasta, äläkä tapaa sitä, kun se on syntynyt. Toinen kirje tai teksti on Barnabaan kirje, joka oli hyvin lähellä, että se olisi tullut raamattuun, mutta Jumalan henki näki hyväksi, että siinä voi olla virheitä ja se lähdettiin siitä, että se pitää olla Jeesuksen todistaja ja ylösnousemuksen todistaja apostoli. Mutta siellä mä oon tutkinut, niin se on kohtalaisen hyväkin, tämmöinen alakuseurakunnallinen teksti. Siinä sanotaan tällä lailla, sinun ei tule murhata lasta abortoimalla, eikä taas sinun tule tappaa sitä, kun se on syntynyt. Sinun ei tule pidättää kättäsi pojaltasi tai tyttärissä, vaan heidän nuoruudestaan sinun tulee opettaa heille Jumalan pelko. Joka vuosi Suomessa surmataan 10 000 vauvaa. Joka vuosi 10 000 vauvaa. 90% syynä on sosiaaliset syyt. Maailman murhe. Paavali sanoo tuosta maailman murheesta tällä lailla, kuinka se on vaarallinen tuo maailman murhe. Toinen korintolaiskirje 7. Ja sieltä otamme jakeesta 8. Sillä vaikka murehutinkin teitä kirjeelläni, niin en sitä kadu. Jos tämäkin murehduttaa jotakin, mitä minä puhun, minä en kadu sitä. Ja jos kadunkin, niin minä kun näen, että tuo kirje on vaikkapa vain vähäksi aikaa murehuttanut teitä, niin nyt iloitsen en siitä, että tulitte murheellis, vaan siitä, että murheenne oli teille parannukseksi. Mä tiedän, että on naisia, on isiä, on sukulaisia, jotka on suositelleet aborttia, niillä on raskaana tämä synti.
se voi olla niin kuin koteloitunut haava siellä sisällä. Joko he on itse tehneet tai he ovat rohkaisseet toista tekemään, jopa pakottaneet tekemään, olen semmoistakin kuullut. Nyt iloitsen, en siitä, että tulitte murheelliseksi, vaan siitä, että murheenne oli teille parannuksia, sillä te tulitte murheelliseksi Jumalan mielen mukaan, ettei teitä mitään vahinkoa olisi meistä, sillä Jumalan mielen mukainen murhe saa aikaa parannuksen, joka koittuu pelastukseen, jota ei kukaan kadu, mutta maailman murhe tuottaa kuoleman. Tätä mä mietin, että maailman murhe tuottaa kuolema. 90% aborttisyistä. Me voidaan unohtaa kaikki muut erikoistilanteet. Tämä on se pääasiallinen syy. Niin syynä nämä sosiaaliset asiat. Mukavuus, pelätään maailmaa, maailman murheita ja sanotaan, että ei ole mahdollista. Ja kasvattaa ja lopuajan ihmisistä sanotaan, että ne on ensiksi itse rakkaita. Mainitaan, että tulee vaikeita aikoja, niin itse rakkaat. Mikä sen itsekäänpää on kuin surmata toinen itsensä tähden? Jos me olisimme hiljaa yhden tuommoisen abortoidun lapsen takia ja me tekisimme sitä 5 päivän 8-tuntista päivää siinä, että me 8 tuntia minuutin välein oltaisiin hiljaa yhden surmatun suomalaisen vauvan takia ja me olisimme sitä 5 päivää viikossa, niin kesäloman mittaisen jakso. Koko kuukauden sinä joutuisi tekemään työtä 8 tuntia päivässä. Maailmanlaajuisesti lapsia surmataan joka vuosi 50 miljoonaa. Ajatelkaa 50 miljoonaa. Se on saman verran, 2 kertaa sen verran, mitä kuoli toisessa maailmansodassa. Ajatelkaa. Täällä on tämmönen mittari. Abortteja vuosittain. Mä en tiedä, näkyykö se ystävät sinne, mutta siinä koko ajan numero juoksee. Se näyttää koko ajan, tässä on surmattuja lapsia tänä vuonna tuon verran. Luku raksuttaa koko ajan. Heillä ei ole mahdollisuutta edes kuulla Jumalan sanaa, ei ole mahdollista edes nähdä tässä päivä valoa. Heillä ei ole mahdollisuutta yhtään mihinkään, kaikki riistetään heiltä. Ja Donald Trumpissa on oma vikaansa, mutta se minua siunasi, mitä hän sanoi YK:ssa 26.9. Hän sanoi tällä lailla. Ja minusta tämä korjaa ja antaa paljon anteeksi jo hänen muita vikojansa. Hän puolusti lapsen elämää sanoilla. Amerikkalaiset eivät myöskään koskaan väsy puolustamaan viatonta elämää. Olemme tietoisia siitä, että monet Yhdistyneiden kansakuntien projektit ovat yrittäneet vaatia globaaleja oikeuksia veronmaksajien maksamalle välittömälle abortille aivan synnytykseen asti. Globaaleille byrokraateille ei ole yhtään mitään asiaa hyökätä niiden kansakuntien itsemääräysoikeutta vastaan, jotka tahtovat suojella viatonta elämää. Kuten monet kansakunnat täällä tänään, me Amerikassa uskomme, että jokainen lapsi, syntynyt ja syntymätön, on siunattu lahja Jumalalta. Tämmöisiä kannanottoja toivoisi monelta muiltakin poliitikoilta. David koki tämän lapsensa yllättävän kuoleman ja mitenkä käy sitten, jos on vaikka kastamaton lapsi. Niin tässä eräs veli mietti tätä kysymystä ja hänelle tuli tämä paikka. Tämä ei ole siis ihan minun oma löydös, vaan hänen löydöksessä perusteella minä otan tämän, mutta mä uskon, että tässä tuli aika hyvin tämä asia esille. Jopas kun mä löydän nyt sen paikan vaan. Oliko se ensimmäinen Samuelin kirja vai toinen Samuelin kirja? Siellä on, se menee tuohon. Katsotaanpa nyt, kun mä oon merkannut tänne jotakin aivan omia, niin mun pitää tuo paikka vielä kahtua täältä. Mutta se löytyy täällä toinen Samuel kirja ja 12 luku. Siellä sanotaan näin. 21 jakeessa Daavid alkoi täällä paastoamaan ja rukoilemaan, koska Jumala uhkasi, että hänen poikansa kuolee. Paljon tapahtuu niin kuin kätkyt kuolemia, jolle me ei aina löydetä ymmärrystä, mutta se mikä siunaa, niin lapsi menee taivaaseen.
tiesi. Daavid tiesi tämän. Daavid sanoo näin. Mutta hänen palvelijansa sanoivat hänelle, miksi teet näin? Lapsen eläessä sinä paastoit ja itkit, mutta lapsen kuoltua sinä nouset ja syöt. Hän vastasi, kun lapsi vielä eli, paastosi minä ja itkin, sillä minä ajattelin, kenties Herra on minulle armollinen, niin että lapsi jää eloon. Mutta kun hän nyt on kuollut, niin mitä minä enää paastoisi? Enhän minä enää voi palauttaa häntä. Tämäkin on tärkeää, jos on isä tai äiti, niin päästään irti siitä, jos lapsi on kuollut. Mä tiedän meidänkin perhe Katraasta, isäni perheestä. Jumala otti parhaimman pois, voi sanoa. Minun isoveljeni kuoli nuorena 25-vuotiaana, terveenä, hyväkuntoisena kaverina, yhtäkkiä sydän petti. Tämä uskoi, että hän on Jumalan taivaassa. Hän kuunteli aina rattorissa Jumalan palveluksia tällä lailla, niin etsi Jumala. Mutta enhän minä enää voi palauttaa häntä. Minä menen hänen tykönsä, mutta hän ei enää palaa minun tykönsä. Daavid tiesi, että hän menee samaan paikkaan kuin se vauvakin. Tai pieni lapsi, joka oli syntynyt, ehkä taaperoikäinen, mitä se oli tuossa. Surmattu vauva kyllä menee taivaaseen, mutta mikä meidän vastuu? Ehkä tässä pitkään uskossa ollut tai muu, niin kiittelee, että kiitos Jumalalle, että minä en ole koskaan aborttia tehnyt, mutta Jumala kääntää tämän asian laajemmin. Me kaikki ollaan vastuussa tästä, mitä meidän maassa tapahtuu. 5. Mooses 19 sanoo tästä. Siellä 19. luvussa sanotaan tällä lailla, jakeessa 10. Puhutaan näistä Jumalan käskyjen tarkkaa noudattamista. Ettei viatonta verta vuodatettaisiin sinun maassasi. Tiedätkö, se vauva on viaton. Jonka Herra sinun Jumalasi antaa sinulle perintöosaksi ja ettet joutuisi verivelan alaisiksi. Viattoman vereen kaikki ovat syyllisiä, sanoo eräässä käännöksessä tuossa. Verivelka tulee siihen. Kaikkien maksettavaksi. Ja tästä abortista puhuu on eräs tämmöinen vanhan testamentin heimo, jossa tuli hyvin vahvasti esille sitten tämä henki. Ja se löytyy Aamoksen kirjassa. Ja täällä miten Jumalan viha syttyy tätä syntiä vastaan. Täällä Aamoksen kirja sanoo tällä lailla se ensimmäisessä luvussa. Mä muistan, mä joskus luin, niin mä oikein hätkähdyin tätä. Tätä näin. Täällä puhutaan ammonilaisista. Ammonilaiset oli tämmöisiä hekumallisuutta ja isoja tiloja ja tämmöistä leivän yltäkylläisyyttä nauttivia. Ja vähän niin kuin meidän aikamme ihmiset. Niin täällä sanotaan ammonilaisille tällä lailla. Jakeesta 13. Näin sanoo Herra. Ammonilaisten 4 rikoksen tähden minun päätökseni on peruuttamaton, koska he ovat halkaisseet Gileadin raskaat vaimot laajentaakseen aluetta. Tässä on tuo niin kuin repineet, ne raskaat vaimot on se alkutekstisana tuossa. Sehän on semmoinen termi, joka käytetään abortoinnissa, on kaavinta. Se tarkoittaa, että se vauva revitään kappaleina sieltä äidin sisuksista ulos. Ja sitten on näytetty semmoisia kuvia, kun on kappaleena. Se on minun sydäntä murtavaa. Mikä hänenkin elämä tämä viaton pieni vauva? Miksi hänen piti halakaista löydä kappaleiksi? Sen tähden minä sytytän tuleen rappan muuria vastaan ja se kuluttaa sen palat sodan huudon raikuessa sodan päivänä, myrskyn pauhatessa, raju ilman päivänä. Ja heidän kuninkaansa vaeltaa pakkosiirtoon laisuuteen. Hän ja hänen ruhtinansa kaikki tyyni, sanoo Herra. Jumala koko kansan hävitti sen takia, että siellä oli raskaisiin vaimoihin tällainen suhrauduttu. Ja toisessa Mooseksen kirjassa näistä raskaustilanteista kerrotaan tällä lailla. Tässäkin näkee, mitä Jumala näkee, että on ihmisoikeudet syntymättömällä vauvalla. Toinen Mooses 12 ja siellä jakeesta 21 toinen Mooses 21 oli tuo paikka. Joo, nyt oli täällä ja täältä. Täällä sanotaan tällä lailla. Täällä on oikein niin kuin minusta hyvää käytännönkin ohjeistus, niin kuin raskana olevilla on erityinen varjelus. Täällä jakeessa 22 sanotaan, toinen Mooses 21, eli 2 Mooses 21:21 tuosta.
Jos miehet tappelevat keskenään ja loukkaavat raskasta vaimoa, raskana olevaa vaimoa, niin että hän synnyttää kesken, mutta vahinkoa ei tapahtu, niin sakotettakoon syyllistä vaimon miehen vaatimuksesta ja riidan ratkaisija harkinnan mukaan. Eli siinä, että jos se nyt tapahtuu semmoinen keskenmeno, niin se nyt ei ole vielä paha, kun se lapsi sieltä syntyy. Mutta jos vahinko tapahtuu, niin annettakoon henki hengestä. Siis tässäkin on Mooses sanonut, että jos se raskaana oleva nainen on siinä ja jotakin sille tehdään niin, että se vauva kuolee, niin se oli kuoleman synti. Jumala näin vanhassa testamentissa jo avasi tämä asia. No minä tuun sitten tähän loppusuoralle ja kuin siunaava se on sitten. Joku miettii tämmöisenkin kysymyksen äärellä tai on miettineet, niin täällä on yksi semmoinen jae, joka mua siunasi. Mä palaan tuonne Jeesuksen sanoihin ja tuun sitten, ystävät, tässä loppuun. Matteus 18. Ja siellä sanotaan tällä lailla jälleen näistä lapsista. Ja mua niin siunasi tämä jae 5, Matteus 18 ja 5. Ja joka ottaa tykönsä yhden tämänkaltaisen lapsen minun nimeeni, se ottaa tykönsä minut. Tämä on niin siunaava. Mä ajattelin itsekin, kun mäkin tulin ensimmäistä kertaa isäksi, oli sokki. Muistan vieläkin, kun vaimo soitti, että siellä on nyt lisää tulossa, mitä lisää täällä. Ja sitten, että se on raskaana, niin mä, että ei hyvänen aika. Että minä, pojan kloppi, isäksi, että ei hyvänen aika. Mutta niin on Jumala siunannut senkin päätöksen. Jumala siunaa jokaisen päätöksen. Se on vaikeakin. Joskus voi olla, että joutuu yksinhuoltaja tai muuhun menemään, mutta on kaksi sanaa. Meillä modernia sanaa, jotka on lähellä toisia. Ensin on tämä ruma sana, abortti, mutta sen lähellä toinen sana, adoptio. Ja Raamatussa, niin kuin ajatellaan, miten se on kaunis kuva uskostakin, ei Jumala tapaa katuvaista syntivästä, vaan ottaa huomaansa. Kuningas Jaakon käyttää sanaa spirit of adoption, siitä lapseuden hengestä, mikä meillä on lapseuden henki, adoption henki. Se on hyvä vaihtoehto, jos se itse tuntuu, että on se synti raskas. Mä luen yhden jakeen ja rukoillaan, ystävät, sitten tähän lopuksi. Kolossalaiskirje 1. luvusta. Me laulettiin verestä tänään täällä kans ja rististä. Täällä sanotaan näin, Kolossalaiskirje 1. luku, jae 19. Sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi Jeesuksessa. Ja että hän, Jeesus, teidän rauha hänen ristinsä veren kautta, hänen kauttaan sovittaisi itse kautta kanssa kaikki, hänen kauttaan sovittaisi kaikki sekä maan päällä että taivaissa. Mua siunaa, kun tässä sanotaan kaksi kertaa, hänen kauttaansa sovittaisi itse kanssa kaikki, hänen kauttaan kaikki. Kaikki synnit saa anteeksi, vaikka on murha, abortti, kuin hirviä se on Jumalan silmien edessä, niin sen saa anteeksi. Mä en ole tästä hirveänä puhunut, enkä yleensä ole kokenut puhua, mutta sanon tässä, niin meillä oli vaikea keskenmeno tuossa ja mulla oli itsellä eksymys siinä. Justiinsa kun meni eksymyksiä, niin oli takana ja mä koin, että mä oon niin kuin Daavid, että minun takia se kuoli se vauva. Ja se mun syyllisyys oli hirveä. Kainistakin sanotaan, kun hän oli murhannut, että rangaistukseni on suurempi kuin mitä voin kantaa syyllisyyteni. Niin tätä varten Jeesus tuli, ei kivittämään, vaan pelastamaan. Ystävä, rukoillaan ja pyydetään armoa. Kiitoksia, Herra Jeesus, sinun armosta, joka on tänäkin päivänä meille tarjolla. Sinun armo lähteesi. Anna anteeksi, Herra, tämäkin synti, jos jollakin on, tai on siunannut tämmöisen synnin, tai on siihen johtanut. Niin Herra, anna anteeksi. Anna anteeksi, Herra, sinä rukoilit ristilläkin niiden puolesta, jotka sinut viattomana surmasi, niin sinä rukoilit anteeksi antamusta. Herra, sinä olet täynnä armoa. Siinä, missä synti on suureksi tullut, siinä armo käy ylenpalttiseksi. Kiitos, Herra Jeesus, sinun veresi voimasta.
Ja tässä hetkessä, jos sielläkin joku kahtoo ja sinua painaa tämä sydämellä, ehkä sinä olet rukoillut jo monta kertaa ja sinun sydämesi syyttää sinua, niin Jeesuksen Kristuksen palvelijana minä julistan, sinun syntisi ovat anteeksi annetut Jeesuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Hasse kaparanto korotossee, renta karatessee, Herra vuodata parantavaa voiteluöljyä niihin haavoihin. Kiitos Jeesus sinun sanasta, ja se joka oli maunosta, menköön pois. Ja mikä oli Herra Jeesus sinusta, jääköön kasvamaan sinun elämäsi sana meihin. Ja Herra siunaa niitä, jotka ei ole saanut lapsia ja miettivät, että he haluaisivat lapsia, mutta syystä tai toisesta kohtuu ollut suljettu, niin Herra siunaa näitä ja anna runsaasti lapsia, Jumalan lahjoja. Kunnia Jumalalle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Golgatan veressä voima on, voimani siunattu verraton. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Golgatan veressä Jeesuksen voima on suuri ja